Yes, box. Nyt pelaillaan Sonic, Team Sonic Racingia, minkä saan hampattomalta läskiltä. Tää ei paras kuvakulma, mutta nyt on vähän hankala saada tätä pelittää. Ja mun kyllä tänne pitänyt mennä. Mitäs tosta? Vois vähän. Aika ajoo ja... Tuota, onko mä tuon vetäänä? En. Näytetään vähän näitä muitakin autoja. On, mutta vedetään Sonicille. Ihan mukava peli kyllä, mitä mä oon nyt kokeillut. Muutamia aika-ajoja ja vähän puolen välin Grand Prixia. Varmaan sitten noi tehtäväjutut on ihan kans hauska. Yksinkertainen ohjaus tässä. Näköjään 3 boostia aina. Siitä ensimmäinen. Vroom! Sonic the Hedgehog oli varmaan ensimmäisiä semmoisia käsikonsolipelejä, mitä tuli niinku pelattua. Ja käsikonsoli toimi semmoisella paristolla aina. Se on ihan sormiparisto. Vähän samaan tyylinen kuin tota Mario Kartin ja no bronssihan sitä tuli. Katsotaan, jos saisi saattaa sen hopea siellä. Mutta se Crash Bandicoot Racing, vai mikä se on, niin se on vähän samaan tyyli. Nyt on boostit käytetty. Se on ihan riittää, kun on aika hopeeseen. Bronssikin on ihan jees. Ihan kyllä hyvää Rocketin rollo. Kato, hopeekin sitä ansaittiin. No, se riittää mulle. Sieltä hopee auki. Tuota kans aika ajoo. Se ottaa joku muu. Mä oon vaan noa tuolla Sonicilla vaan ajellu. Vedetään vaikka täällä rokolla. On tää ainakin hauskan näköön. Tätä tuo taustalla tuo imurointiääni ehkä kuuluu, mutta... Ei maha mitään. Täällähän kun on poppivehkettellä, eikä riokotilla täällä. Siitä, oi, olis tarttin ottaa noin muut tuolla. Noo. Ai, aloitetaan alussa. Tämähän meni ihan spepeli.